Morjesta! Täällästä mennään taas. Sunnuntai, kello on 10.15 ja just lähi himasta kohti Tuusulaa. Eli se on uuden videon aika. 11.00 eli 3 vartin päästä starttaa Tuusula Trail Run -tapahtuma. Eli tänään mennään tutustumaan siihen ja kokeilee, miten se puolikas kulkee Tuusulan poluilla. Ihan uusia maisemia meikäläiselle, eli hauska päästä ihan kodin lähelle, mutta silti ihan uusille poluille. Sieltä voi löytyä vaikka uusia treenireittejä. Mutta vaelen tästä Tuusulaa, mun menee ehkä vartti. Niin jatketaan hetken kuluttua tuolta tapahtumapaikalta. Pakollinen banaani vielä ennen juoksemaan lähtöä. Normaalisti perässä on se tunti ennen, mutta 3 varttia riittää ihan hyvin. Matka jatkuu. No niin, Tuusula on päästy, parkkipaikka löydetty ja varusteetkin suurin piirtein onnistuneesti puettu. Tässä olisi semmoinen puolisen tuntia aikaa ja tässä seuraavaksi löytää lähtöpaikka ja joku kilpailukeskus, mistä saisi ton lähtönumero. Ei muuta kuin etsimään. No niin, taisi löytyy kilpailukeskus. Seuraavaksi lähdetään etsimään vielä numeroa. Tuollahan ne taitaa näkyy itse asiassa. Ja eihän mä taaskaan tiedä mun numeroa. Ei mitään käsitystä. Täältä ne varmaan löytyy taulusta. Siellä, 203. Haetaanko tuolta ite vai? Lähdetään vapaassa järjestyksessä. Tottahan toki. Ensin 20. Noniin, numerolappu saatu. Jes. Täällä on pieni tapahtumatori, löytyy kenkää, sukkaa, juotavaa. Täällä on vissiin jälki-ilmoittautuminen, jos se hirveen väärässä on. Tässä on lähtö. En ole varma kumpaan suuntaan lähdetään, kohti selvinneen. Toimitsija boksi. Tuolla aivan selvästi niin duunataan jotain safkaa tuommoisessa aivan älyttömän hienossa pöntössä. Ja mitähän nää touhuta? Jotain täällä grillataan. Oispa makkaraa. Ei oo makkaraa. 10.40. Kello on nyt 20 minsaa ja sit mennään. Pikku alkujumpat tässä vielä. Otin tossa vähän venyttelyä. Vähän hölkkää ja kuulemma lähtö lähestyy. Eli kohta mennään. Mä oon ihan hapuilla pelkistä alkulämmöistä. Kohta pitäisi juosta 21 kilsaa tuossa kutsissa. Ennen nähdä mitä tulee. Hyvä siitä tulee. No niin, lähtö on tapahtunut, sit mennään. Sillä lailla. Nyt on. Ehkä. Pääsin. Nyt oli syvä. Niin te ootte sivuraiteen. Aika herkullista. Nyt on hurjaa. Ensimmäinen kierros juostu ja sit toista. Saaks tästä vettä? Saa.
välihuikkoja toiselle kierrokselle. Tästä tulee mielenkiintoista. Tässä olisi vielä kierros jäljellä. Mä oon rehellisesti sanottuna, niin aivan loppu. Mutta katsotaan kuinka tässä käy. Kova homma. Pikku mäki vielä ja kohtoiskin se reiti herkkupala taas uudestaan. Eli sitä suolarämpimistä semmonen. Mitähän se nyt on? Puokilsaa. Jaksaa. No niin, sit se suojuoksu alkaa taas. Ai että. Tsiikatkaa. Palauta eka tän, minkä mä otin teiltä viime kierroksella. Kiitos. Matka jatkuu. Se oli viimeinen juomapiste. Sitten olisi vissiin semmonen about femma maali. Koitetaan rimpuilla jotenkin. Aika raskasta. Se oli siinä. Oli ihan rankka retki. 2.11.55 näyttää kello. Mikä on itselleni todella hyvin. Toka kierros meni yllättävän hyvin siihen nähden, että mikä oli fiilis ekan kierroksen jälkeen. Mä luulen, että sitten täytyy lähteä vaihtaa vähän vaatteita. Hirveästi ei ole vaihtovaatteita mukaan. Oletin, että tämä reitti on paljon siistimpi, mutta hienoa olla totaalisen väärässä. Jes, tää on hieno juttu. Kierrätetään numeroita sinne odottamaan seuraavaa reissua. Täältä saa juotavaa. Joo, mehua, kahvia, teetä, vettä. Mehua, ainakin alkuun. Kiitos. Oi joi, täällä on hienosti keitto tarjoillut ja kaikki. Aika hieno. Se oli Tuusula Trail Run 2020. Hyvä tapahtuma, hyvin merkattu reitti, sopiva haastava reitti. Hienot järjestelyt, ei mitään pahaa sanottavaa. Tulkaa joskus Tuusulaa kokeilemaan, millaista se polkujuoksu on parhaimmillaan. Meikäläinen lähtee nyt kotiin vaihtaa vähän kuivaa ja puhdasta vaatetta ylle ja suihkuu ja palauttelee. Niin ei muuta kuin seuraavaa kertaa ja seuraavaa videoa.
Se on moro. Ja hei, sitä piti vielä sanoa, että seuraava tapahtumavideo tulee suurella todennäköisyydellä olemaan Backyard pikkujoulut Nuuksiossa. Ja siitä tulee meikäläisen osalta mielenkiintoista. Mä en ole ikinä juossut niin pitkään, eli 8 tuntia, saati niin pitkälle. Eli siinä juostaa joku reipas 52 kilsaa, jos mä ihan hirveän väärin lasken. Eli jos kiinnostaa nähdä, kun meikäläinen kokeilee jotain ihan uutta ja ihmeellistä, niin muistakaa seurata kanavaa. Saatte tiedon tosta videosta. Mut katsotaan. Se on 14. päivä. Siitä tulee mielenkiintoista. Ei muuta. Nyt himaa.